kauniina muistona Karjalamaa, mutta vieläkin syömässä soinahtaa, sun soittajan sormista kuulassa. Säkkijärven polkka. Se polkka taas menneitä mieleen tuo, ja se outoa kaiputa rintaan luo. Ei soittaja haitarin soida sua. Säkkijärven polkka. Nuoren ja vanhan se tanssiin vie. Ei sille polkalle vertailien. Sen kanssa on vaikka mieron tie. Säkkijärven polkka. Siinä on lipplatuslaineitten. Siinä on huojunta honkien. Karjala soi, kaikki tietää sen. Säkkijärven polkka.